Keltaisiin kansiin on nivottu tämän hallituksen ensimmäinen voimannäyte, tulevan vuoden talousarvioesitys, jonka otsikko on muuten vielä aikanaan ollut rahasääntö. Tämä ytimekäs otsikko voitaisiin nyt vaihtaa takaisin, sillä se kuvaisi paremmin talousarvion perimmäistä tarkoitusta ja arvokkuutta veronmaksajien eurojen käyttämiseen. Sillä toisin kuin edelliselle hallitukselle, on tälle hallitukselle kristallinkirkkaana mielessä se tärkein tavoite: suomalaisen hyvinvointivaltion turvaaminen myös tuleville sukupolville. Viimeiset 15 vuotta julkisen talouden menot ovat kasvaneet tuloja paljon nopeammin ja velkasuhde on kasvanut täysin uskomattomiin mittasuhteisiin. Kasvua on odotettu ja on jopa liikaa luotettu siihen, että kasvukausi tulee ja korjaa kaikki talouden ongelmat kuin itsestään. Nyt olemme siinä tilanteessa, että tämän ja seuraavan hallituksen on tehtävä 9 000 000 000 euron edestä toimia, jotta valtion velkaantuminen saadaan vakautumaan. Ei edes laskemaan, vaan vakautumaan. Se vaatii mittavat säästöt, mutta myös valtavat rakenteelliset uudistukset, ja oppositionkin olisi se nyt hyvä viimein ymmärtää, myös siellä keskustassa. Samalla on todettava, että joka toisen suomalaisen käytettävissä olevat tulot kasvavat tämän hallituksen toimien myötä. Siis kasvavat. Vain vasemmistolainen voi olla sitä mieltä, että veronmaksajilta pitäisi pidättää palkasta nykyistäkin enemmän rahaa. Toki samaan vasemmistoon tuntuu nykyään keskustakin kuuluvan, sen todistimme viime kaudella, kun riihestä loppuivat viljat ja jauhot ripoteltiin tuulen mukaan. Sosiaalidemokraattien ja keskustan sotkujahan tässä siivotaan. Tuli korona, tuli hyökkäyssota, mitä teki edellinen hallitus? Kriisien varjolla jatkoitte mielikuvituskakun jakamista velaksi myös täysin toissijaisiin kohteisiin. Teidän olisi pitänyt pysähtyä, heittää silloinen hallitusohjelma unelmahöttöineen silppuriin ja keskittyä kriisin ratkomiseen, mutta ei. Ette priorisoineet menoja, ette välittäneet kehyksistä. Te viis veisasitte taloudesta, te viis veisasitte siitä tosiasiasta, että suomalaisen hyvinvointivaltion turvaaminen edellyttää säästöjä ja sopeuttamista. Eduskuntavaalien alla kerroimme avoimesti, että me perussuomalaiset sitoudumme pitkäkestoiseen talouden sopeuttamiseen. Sitä on tehtävä siten, että asiat pannaan tärkeysjärjestykseen, suomalaisten etu edellä. Ja näin hallitus nyt tekee. Kun puolueet ja poliitikot ovat perinteisesti päässeet kukin vuorollaan valtaan, etenkin viimeisen 15 vuoden aikana, on jokaisella ollut hirveä kiima jakaa kaikkea kivaa kaikille, ja juuri se toimintamalli on johtanut siihen, että vastuullisuus ja talouskuri on unohtunut. Kaikille kaiken kivan jakaminen tuhoaa pitkässä juoksussa koko hyvinvointivaltion, ja sitä me emme voi sallia. Ei meidän vahtivuorollamme. Meille tämä maa ja sen kansa ovat sen verran tärkeitä, että me teemme kuten lupaamme ja tartumme toimeen nyt. Arvoisa puhemies, työtä, turvallisuutta ja huolenpitoa Suomesta ja suomalaisista. Se on meille perussuomalaisille kaikkein tärkeintä. 4 puoluetta oli vaalien jälkeen tässä vaikeassa taloudellisessa tilanteessa valmiina kantamaan vastuuta. Valtaa ja vastuuta jaettaessa keskusta sen sijaan poistui paikalta kuin sukeltava telkkä. Sosiaalidemokraattien johdossa taasen taidettiin Suomen asioita enemmän suunnitella siipeilyä Pariisin muotiviikoilla. Melkoista pintaliitoa toden totta. Samalla kun teemme pakollista sopeuttamista, panostamme peruskouluun, siis kuulitteko, panostamme peruskouluun, sisäiseen ja ulkoiseen turvallisuuteen sekä infran korjausvelan taittamiseen. Helpotusta tuovat myös polttoaine- sekä ajoneuvoveron kevennykset. Autoilun kustannuksia lasketaan ennätyksellisen paljon.
Tarjoamme niin paljon hyvää kuin vaikea taloustilanteemme vain antaa myöten. Me panostamme siihen, että kotitalouksien ostovoima paranee ja työstä jää tekijälleen enemmän käteen. Että työllään pärjää eikä sosiaaliturvaan tarvitsisi tukeutua entiseen tapaan. Ja kuulkaas, hyvä oppositio, tämä linja ei kyykytä yhtään ketään, vaan se on taatusti suomalaisten parhaaksi. Kokonaisveroaste on jo tapissa. Verojen kiristäminen vain leikkaisi ostovoimaa ja työnteon kannustavuutta. Tavoitteena on se, että aina on taloudellisesti kannattavampaa olla töissä kuin sosiaaliturvan varassa. Sosiaaliturvaetuuksista joudutaan leikkaamaan, mutta se johtuu vain ja ainoastaan siitä syystä, että nykyiseen tasoon ei ole varaa. Säästöjä on haettu monesta eri kohteesta, jotta mistään ei jouduttaisi säästämään kohtuuttomasti. On itse asiassa uskomatonta, että järjestelmän on annettu lipsua tilanteeseen, missä työssä käyvät ihmiset joutuvat turvautumaan sosiaaliturvaan voidakseen maksaa laskunsa ja vuokransa. Siinä ei ole järjen häivääkään. Ja kun AY-liittojen herrat ja rouvat nyt möykkäävät, herää kysymys, miksi siellä möykätään vasta, kun työttömien etuuksia ja asumistukia joudutaan säästösyistä leikkaamaan? Eikö siellä herrojen kabineteissa olla lainkaan huolissaan siitä, että työntekijät eivät tule palkallaan toimeen, vaan ovat riippuvaisia yhteiskunnan tuista? Eikö tätä asiaa pitäisi yhdessä lähteä ratkomaan möykkäämisen sijaan? Arvoisa puhemies, kuten sanottua, sisäisen turvallisuuden osalta tehdään vihdoin viimein tärkeitä toimia ja satsauksia. Yllättyneen sivusta seuraamisen sijaan puututaan juurisyihin sekä suojella lapsia ja nuoria esimerkiksi katujengien väkivaltaisuuksilta. Tarvitaan kovia toimia. Rikoksesta seuraa rangaistus ja ulkomaalaiset rikolliset karkotetaan. Enää ei rikollisia hyysätä eikä ongelmia peitellä. Poliisin ja rajan resursseja kasvatetaan. Panostaminen sisäiseen turvallisuuteen on täysin välttämätöntä. Arvoisa puhemies, tämä hallitus ottaa siis todellakin vakavasti valtion velkaantumiskierteen ja tekee kaikkensa katkaistaakseen sen. Me huolehdimme suomalaisista ja suomalaisista. Se on tälle hallitukselle kaikista tärkeintä.